lähestyessään. Olkoon suosio suur, olkoon suosio suur. Toivotan teidät tervetulleeksi Ammattiopiston Haikututaan yksikön lukuvuoden päättäjästilaisuuteen. Tilaisuus aloitettiin jouluyö, juhlayö kappaleella. Sen esittivät Eero Repo, Mika Manninen, Tapio Palomaa, Anna Nieminen ja Kaisa Perttunen. Juhlan ohjelma jatkuu musiikkiesityksellä, jonka jälkeen Valkoisella rotalla on jotain sanottavaa. Tämän sanottavan jälkeen on jouluevankeliumin vuoro, sen lukee Hannu Heikkinen. Evankeliumin jälkeen yksikönjohtaja Alko Kaisto pitää juhlapuheen. Juhla päättyy musiikkiesitykseen. Tämän juhlan jälkeen parkkipaikalta lähtee Pohjolan matkojen bussi noin 10.50. Se kulkee Haukitutaan keskustan kautta Oulun suuntaan. Kiitän omasta puolesta kaikkia työstänne syyslukukauden aikana. Toivotan kaikille rauhallista joulua ja onnea uudelle vuodelle. Nyt on vuorossa musiikkiesitys. Niityllä lunta, hiljaiset kadut. Taakse jo jäänyt on syksyn lohduttomuus. Muistojen virta, lapsuuden sadut. Sanoma joulun on uusi mahdollisuus. Joulu on taas, riemuitkaa nyt, lapsi on meille tänä yönä syntynyt. Tulkoon toivo kansoilemaan, pääsköön vangit vankilastaan. Uskon siemen noskon rintaan, olkoon rauha loppumaton. Joulu on taas, kulkuset soi, jossakin äiti lasta seimeen kapaloi. Tulkoon juhla todellinen, tulkoon Jeesus Herraksi sen. Tulkoon rakkaus ihmisrintaan, silloin joulunamme on. Tahtoisin päästä paimetten mukaan, unohtaa kiireen ja melun rasittavaa. Aamu kun koitti, tiesikö kukaan, tuo ensi joulu sai muuttaa historiaa. Joulu on taas, riemuikaa nyt, lapsi on meille tänä yönä syntynyt. Tulkoon toivo
pääskö vangit vankilastaan. Uskon siemen noston pintaan, olkoon rauha loppumaton. Joulu on taas, kulkuset soi, jossakin äiti lasta seimeen kapaloi. Tulkoon juhla todellinen, tulkoon Jeesus Herraksi sen. Tulkoon rakkaus ihmisrintaan, silloin joulunamme on. Ikuisen joulun, jos tahdot löytää, sydämes avaa ja kohtaat vapahtajan. Et löydä kultaa, et joulupöytää, löydät vain seimen ja tallin koruttoman. Joulu on taas, riemuitkaa nyt, lapsi on meille tänä yönä syntynyt. Tulkoon toivo kansoille maan, pääsköön vangit vankilastaan. Uskon siemen noskon pintaan, olkoon rauha loppumaton. Joulu on taas, kulkuset soi, jossakin äiti lasta seimeen kapaloi. Tulkoon juhla todellinen, nouskoon Jeesus Herraksi sen. Tulkoon rakkaus ihmisrintaan, silloin joulunamme on. On jouluyö. Se hiljaisuutta yksin kuuntelen. Sanaton on sydämeni kieli. Vain tähdet öistä avaruutta pukeloistain. Ja ikuisuutta kaipaa synkkä vie. Näin sydämeeni joulutteen. On jouluyö ja lumi untuu pukeutunut maa. Voi kumpa yhtä puhdas itse olla voisin. Ja ajatukset joulun tuntuu virittymään saa. On kuin hauras sävel, sisälläni soisi. On jouluyö, sen syvä rauha leijuu sisimpään, kun oisin osa suurta kaikkeutta. Vain kynttilät ja kultanauhat loistaa hämärään, vaan mieleni on täynnä kirkkautta. Näin sydämeeni joulutteen ja mieleen hiljaiseen taas Jeesus-lapsi syntyy uudelleen. Näin sydämeeni joulunteen ja mieleen hiljaiseen taas Jeesus-lapsi syntyy uudelleen. Näin sydämeeni joulunteen ja mieleen hiljaiseen taas Jeesus lapsi syntyy uudelleen. Näin sydämeeni joulunteen ja mieleen hiljaiseen
Mikäs se tää on? Ai, tää on tää juttu, mitä isä luki aina silloin, kun oltiin pieni. Sillä oli vähän se oma tapa lukea sitä, mitenköhän se menikään. Siihen aikaan antoi keisari Augustus käskyn, että koko valtakunnassa oli toimitettava verollepano. Tämä verollepano oli ensimmäinen ja tapahtui Quiriniuksen ollessa Syyrian käskyn haltijana. Kaikki menivät kirjoittautumaan veroluetteloon kukin omaan kaupunkiinsa. Niin myös Joosef lähti Galileasta Nasaretin kaupungista ja meni verollepanoa varten Juudean Daavidin kaupunkiin Betlehemiin. Sillä hän kuului Daavidin sukuun. Hän lähti sinne yhdessä kihlattuunsa Marian kanssa, joka odotti lasta. Heidän siellä ollessaan tuli Marian synnyttämisen aika, ja hän synnytti pojan esikoisensa. Hän kapaloi lapsen ja pani hänet seimeen, koska heillä ei ollut tilaa majatalossa. Sillä seudulla oli paimenia yöllä ulkona vartioimassa laumaansa. Yhtäkkiä heidän edessään seisoi Herran enkeli ja Herran kirkkaus ympäröi heidät. Pelko valtasi paimenet, mutta enkeli sanoi heille: voi hyvät pojat, älkää pelätkö. Minä ilmoitan teille ilosanoman, suuren ilon koko kansalle. Tänään on teille Daavidin kaupungissa syntynyt vapahtaja. Hän on Kristus, Herra. Tämä on merkkinä teille. Te löydätte lapsen, joka makaa kapaloituna seimessä. Ja samalla hetkellä oli enkelin ympärillä suuri taivaallinen sotajoukko, joka ylisti Jumalaa sanoen: Jumalan on onni korkeuksissa, maan päällä rauha ihmisillä, joita hän rakastaa. Kun enkelit olivat menneet takaisin taivaaseen, paimenet sanoivat toisilleen: nyt jätkät Betlehemiin. Siellä me näimme sen, mitä on tapahtunut, sen, mikä Herra meille ilmoitti. He lähtivät kiireesti ja löysivät Marian ja Joosefin ja lapsen, joka makasi seimessä. Tämän nähdessään he kertoivat, että mitä heille oli lapsesta sanottu. Kaikki, jotka kuulivat paimenteen sanat, olivat ihmeissään. Mutta Maria kätki sydämensä kaiken, mitä oli tapahtunut, ja tutkiskeli sitä. Paimenet palasivat kiittäen ja ylistäen Jumalaa siitä, mitä olivat kuulleet ja nähneet. Kaikki oli juuri niin kuin heille oli sanottu. Arvoisat opiskelijat ja työtoverit, hyvä joulujuhlaväki. Minulla on elämässäni muutamia suuria rakkauden kohteita ja monet tietävät, että luonto on niistä erittäin tärkeä. Olen tuossa nyt näitä talven pimeinä hetkinä seurannut luontoa taas erityisellä tarkkaavaisuudella sen takia, että vaikka tämä meidän talvinen pimeä luonto näyttää siltä, että mitään ei tapahdu, niin itse asiassa siellä on valtavasti elämää. Tuossa 2-3 päivää olin suorastaan riemuissani siitä, että havaitsin, että me olemme saaneet omaan pihapiirimme jouluvieraan, tai onko se talvivieras sitten. Siinä tänäkin aamuna, kun kävin hakemassa
lehden postilaatikolta. Asun paikassa, jossa postilaatikolle on matkaa yli 100 metriä. Mennään sellaisen varsin synkän kuusikkometsikön läpi. Helmipöllö siellä puputti oikein hienosti aamulla ja huuteli aamutervehdyksiään rantalepikon reunassa. Ja se tuntuu todella hienolta. Olen päässyt kyseistä lintua, tai en tiedä onko tätä lintua, seuraamaan siinä pihapiirissä myöskin jonakin iltana aiempina vuosina, kun se on ollut myyräjahdissa lintulaudalla odottanut siinä, että tipahtaneet siemenet houkuttelisivat myyriä yön pimeydessä tulemaan, ja hän sitten taas istuu siinä oksalla ja odottaa. Saattaa odottaa tunti tolkulla ja katsella sitä, että tuleeko sitä vai eikö sitä tule. Ja minä taas puolestaan siellä lasin toisella puolella katselen tuntitolkulla, että saako tuo raukka ruokaa vai ei. Talvisessa luonnossa tällä hetkellä on sellaisia ilmiöitä, että eilen meillä oli talvipäiväseisaus. Päivä on siis lyhimmillä ja suomalaisessa sananlaskussa sanotaan, että aurinko on pesässään. Se on 2-3 päivää tässä. Tuo päivä suurin piirtein saman mittainen, minkä jälkeen alkaa jo jatkumaan niin, että tapanina meillä on päivä jo noin 4 minuuttia pitempi kuin tänään tai eilen oli. Meillä eilen syntyi myöskin uusi kuu, eli puhutaan, että ollaan nousukuun ajalla, ja tämä on se aika, jolloin pitää lähteä sitten kaatamaan joulukuusi. Ja se mikä siinä on hyöty, että kun joulukuusen kaataa tuossa uudelle kuulle, niin ne neulaset pysyvät paremmin. Näin sanoo vanha suomalainen kansanviisaus. Ja tämä pätee myöskin muovikuuseen. Senkin voi kaataa tänä päivänä ja aivan hyvin pysyy neulaset siinä. Se ei niin kuin näytä muuttuvan miksikään, vaikka aika muuttuu. Meillä on edessä joulu, ja jouluun liittyy tietenkin paljon odotuksia. Jouluun on hyvä antaa teille ohjeita, että miten joulu kuuluu viettää. Ja olen tässä itse asiassa kerännyt aika paljon tämmöistä vanhaa suomalaista aineistoa, jonka aion käydä läpi siitä, että mitä jouluun kuuluu, miten se vietetään. Tässä vaiheessa Uusitalon Jorma pyysi minua muistuttamaan, että bussi lähtee joka tapauksessa kello 10.50. Huomenna luetaan kello 12 Suomen Turussa joulurauhan julistus. Joulurauhan julistus on luettu Turussa lähes katkeamattomana perinteenä jo 700 vuoden ajan 1300-luvulta asti. Siihen joulurauhan julistukseen liittyy yksi sellainen lainattavissa oleva ja lainaamani asia, joka on hyvin niin kuin sellainen tärkeä minun mielestä, ja halusin sen nostaa tässä esille. Siinä sanotaan: ja julistetaan siis täten yleinen joulurauha, kehoittamalla kaikkia tätä juhlaa asiankuuluvalla hartaudella viettämään sekä muutoin hiljaisesti ja rauhallisesti käyttäytymään. 700 vuotta turkulaisia on opetettu toimimaan näin. He eivät kenties ole sitä oppineet, mutta me muut olemme. No mitä muuta joulusta sitten on sanottu ja miten sitä kuuluu viettää, niin lainasin myöskin tällaista kirjaa, jonka sattumoisin ostin Turusta tuossa syyslomaan viikolla antikvariaatista. Seuratavat kirja vuodelta 1943, aiemmin jo tehty, koska oli 3. painos, kertoo näin. Joulu. Jokaisessa kodissa on omat vakiintuneet joulunviettotapansa. Lapset, jotka joka vuosi kodissaan joutuvat vanhempiensa kerralla ja heidän tapojensa mukaan viettämään joulua, vievät nämä vakiintuneet tavat mukanaan ja jättävät ne taas vuorostaan perintönä omille lapsilleen. Maaseudulla on joulujuhlatunnelma ehkä syvempi,
Mutta kaupunkikodeissakin tämä juhla voidaan järjestää vaikuttavaksi. Kynttilät kuuluvat ehdottomasti jouluun ja niillä koristetaankin sekä joulukuusi että huoneet, joissa juhlaa vietetään. Monessa perheessä koristetaan kuusi aina samalla lailla ja siihen ripustettavat koristeet kulkevat usein perintönä polvesta polveen. Koska kukat tähän aikaan vuodesta ovat kalliita, käytetään niiden ohella kuusenoksista, kävyistä tai kynttilöistä valmistettuja koristeita. Joululahjojen antamistapa kuuluu sekin vakiintuneisiin perinteisiin. Joissakin perheissä tulee itse joulupukki niitä tuomaan, toisissa ne annetaan pukin jättämästä vasusta. Joskus lahjat on pantu valmiiksi pöydille tai kuusen alle ja niin edelleen. Kuka vain suinkin voi, hankkikoon joululahjoja omaisilleen, sillä ne juuri, olivatpa kuinka vaatimattomia tahansa, ovat omiaan ilauttamaan perheenjäseniä ja niiden saanti ja antaminen tehostaa joulutunnelmaa. Palveluskuntaa ei pidä unohtaa. Jotkut emännät valitsevat juuri nämä lahjat mitä suurimmalla huolella, jotkut tyytyvät antamaan rahaa. Pääasia on, että asianomaisia muistetaan. Kaunis tapa on kutsua palveluskunta sisään lahjoja jaettaessa. Sitä noudatetaan usein varsinkin maaseudulla, jossa jopa jouluateriakin nautitaan yhdessä. Jouluruuat kuuluvat samaten juhlanviettoon ja omalta osaltaan kohottavat tunnelmaa. Tässä on meille todella hyviä ohjeita. Täällä on emäntiä tai rouvia. Toivon, että he tuon palveluskunnan osalta niin kun noudattavat tätä ohjetta aviomiehissä, jotka ovat siivonneet kuukausitolkulla tässä vaiheessa jo paikkoja. Sauna on pesty 2 kertaa. Ensiksi oman halun mukaan ja sen